radalle ja nyt on... Ja nyt on se viimeinen paikka. Karvanen Maija. Kuka ottaa tämän kilpailun paalupaikan? Julia Autio. Suumahdilla on hurja vauhti päällä 0.0. Suumahdilla on hurja vauhti päällä 0.0. Työnkuva ei ollut tarpeeksi haasteellinen. 0.071. 0.777. No niin. Nyt on kova paikka. Pystyykö Suumahdilla? Pystyykö suumaan nousemaan kärkeen? Onnea matka. Pysykö auto käytävässä? Ja sitten kiihkeä vasen oikea. Ja se tulee tässä näin. Rappuunhan olisi voinut tulla kuka tahansa. 5000 erolla. Tässä siitä tiedät. Mutta mikä... Kinen on radalla vielä. Nyt on kaikki pelissä. Kaikki haluaa kaupan seinä. Kerran kuussa. Mutta nyt pitää kaiken mennä nappiin. Pois kotoa. Kukaan ei ole lähellä. Ai nyt se nähdään. Miljoonaa sieltä. Häkkinen pahtaa. Nyt se nähdään. Välikin on mahdollista. Mutta väli. Suomahan ottaa. Mansikkaat. On se hirvittävän kovaa peliä. Äläkä yhtään yritä väittää mitään muuta. Sivuluisusta Häkkinen vetää vielä. Lapsen teko. Ja kansa huutaa täällä jo. Suihkussa. Ferrari saa juhlia. Sieltä tullaan. Hei! Oi. Hirvittävästi vielä yli ja me olemme myyneet kaikki vielä yli ja me olemme